No, minulla olisi semmoista sanottavaa tässä, että tässä on kaikki aikojen suurin seikkailu menossa. Me ollaan nimittäin Synsiön, olisiko se itäreunalta lähtevän joen jokiseikkailulla. No, sahaillahan nyt vieressä kahdesta kohtaa vedetty aika pitkälle. Örkele, kun se nyt se jää kiinni. Käsiin. Miltäs tuntuu, Timpa? Onko rankas? Mahtavalta. Mahtava suksee, niin kuin dingolla aikoina. Varjos antaa kohta. Joo, tervepä terve tässä. Ollaan täällä uudella yrityksellä täällä joella. Lähdetään sahaamaan ainakin yksi puu poikki. Mikäs tän joen nimi oli? Kokkola? Kokkoniemenjoki. Kokkoniemenjoki. Aika hienoa. On mennyt tässä kohti vähän raskasta, kun kahdesta kun meloo, niin mennään ylävirtaakin aika hyvällä vauhdilla. Mutta vähän hitaampi tässä itekseen, mutta ja alas kun mennään, niin sitten onkin kyytiä. Tai ihan sitten jo toppuutta välillä. Nyt tulee vähän vissiin suvantoa tässä paremmin. Mutta ei minulla tässä oikeastaan muuta. Tehdään vähän tämmöstä ylivetoreittiä. Tässä on tämmönen tässä. Vähän vastukkeen. No me päästiin perille käytännössä. Siellä se koski on tossa mutkan takana on vielä vähän ylempänä, mutta ei myös sinne ei tässä nyt kannata lähteä tähän tämmöisessäkin viikossa näillä taidoilla. Sillä hyvä. Aika tyytyväinen meidän suoritukseen. Oliko pelottavaa? Erittäin traagista.